Minun pitäisi tuo pupi aikaista ihan kohta. Jos sulla jotain vielä on, niin se on hyvä aika pois. Thank you.
etwas raten lässt. Yeah.
fleetari täältä korjaamolta. Se sun tilaus, niin mä oon se on nyt hoidettu, että... Et tuut hakee kun pystyt.
mitä helvettiä? Ridelin autokatsastus, hyvää huomenta. Eikäs tuu jumala oot poikasi eikä mun ihan. En mä tiedä mitä mä sanon. Mä en pysty enää sanoa mitään. Niin. Tää on niin vaikeeta tää vitu elämä. Ja ainakin auton katsastaminen on niin vaikeeta. Päivä, no mitä sinulle? Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti.